Ihan hemmetin hieno heitto. No niin, se on Mikki, morjesta. Tässä on Pyry. Tervepä terve. Tultiin tänne Pro Fordille pelaamaan punaista leiskaa nyt ihan viimeistä kertaa, eli talvileiskaa. Tää hyvin pian poistuu käytöstä tää punainen leiska, ja tän vuoden aikanahan tää koko rata sitten puretaan. Tilalle on tulossa uusi rata kuitenkin jossain kohtaa. Enempää siitä tietoa mulla ei oo. Pyryllä seuralta varmaan tulee jossain kohtaa infopläjäys tähän liittyen. Mutta tänään siis Pyryn kanssa ollaan täällä pelailemassa, ja Pyryhän pelaa tossa MA1:ssä kuten minäkin, ja aika tasaväkistä vääntöä meillä on ollut tässä. Ollut hyviä kisoja. Niin, viimeisen 4 vuoden aikana kenties. Kyllä. 4 vuotta ja ollaan suunnilleen tunnettu ja... Silkkaa rakkautta. Silkkaa rakkautta, kyllä vaan. Mutta tuota. Ei kai siinä, lähdetään kyntämään. No niin, ja melko totuttuun tapaan, niin heitähän kiekkoja ja katsotaan kumpi aloittaa. Valkkaa puoli. Mä otan kanne. Selvä. No niin, sinä päätät. Sä saat aloittaa. Pakko haistella sun tuulet. Tietää mitä itse heittää. Jaha. Lähetään brightilla liikkeelle. No, tässä kello vähän vastasta. Mullarit on kuitenkin. Kello on vähän vakaampaa kiekkoa. Ihan parempi. Vähän pitkäks meni tässä. Veipillä laitetaan ensimmäinen. Kyllä siellä vähän jotain vastustaa, mutta vähän makaampi. Joku juttu, että toi vesiauto tulee tähän joka kerta, kun me ollaan pelaamassa. Fotonilla sitten vähän makaampaa. Fotonia. Oi, se jäi nostalle. Se vähän parempi. Hienoa. Kaukessa olet lajia harrastanut, Pyry? Kohan ollut 14 tai 15. Emäntä kysyi, että onko käynyt kokeilemaan. Ja mä totesin, että kuulostaa vähän hölmöltä lajilta. Mä kävin ekan kerran heittämässä jollain DX Sharkilta, mikä mulla oli safata lainassa. Ja kuinka ollakaan, uras ihan saman tien. 7-8 vuotta. Ja paljon sulla menee vuositasolla rahaa uusin kiekkoihin, vai eikö puhuta jos ei siitä? Jos ei puhuta siitä, se voi olla, että emäntä katsoo tämän videon kuitenkin nyt. Ei puhuta siitä. Se on Pyry semmosessa 6-7 metrissä ja olisiko mulla joku 8 metriä. Sieltä Mikin birdie aloitus. Bang. Klassikko. Oli vähän ujo. Joo, hirveä. No niin, paarit korttiin ja ei muuta kuin väylälle 2. 85 metriä tuommoinen vasemmalle taittuva ja siellä on OB-aluetta. Itse lähde heittämään korkeata hyssykkeä. Firebirdia käteen. Sinne rintäisiin. Näkyy pirinkin. Pyörä pakko palata tuohon Pyryn kiekko-ostoksiin, niin tuntuu olevan aina, kun MVP työntää jotain uutta myyntiin, niin se on Pyryllä päkissä seuraavana kertana, kun sen kanssa käy pelaamassa. Reaktorilla laitetaan. Reaktorilla, okei. Okay. Midari mies. Oi. Se on siellä. Toivotaan. Envyllä tuolta kaikesta yli. No? On hyvä. Sieltä mikin avas. Birdie paikkaa tarjolla. Oho, jakka. Flashi peukku. Niin, nyt nähdään tumperi. Yleensä toimii tähän vaan. Sen matalaksi. No, manta suoritettu. Se on pääasia tässä. Ops. Eikä. No niin, sit jää semmonen vähän reilu 10. Joo. Oi, miten hyvä putti. Come on.
Mikin Fore tuli näin kivasti. Ei vähän laiton sukellus, mutta kaikki lasket. Kaikki lasket. Ai, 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 ai. Hyvä, rollaa. Keskelle väylä. Heksillä mennään. Oikein hyvä. Putti paikka. Kyllä. Vähän pitkä. Aika nice. Ehkä 6 metriä. Nice, hieno pirkka. Juhu! Lähärä meni vähän pitkä, mutta ei oo mitään mitä mikki ei laittis. Kyllä. No niin, väylä 5. Pää on tuolla pienen kumparen päällä, siellä on takana tiputus. Pitkäksi ei saa mennä, ei saas millään lyhyeksikään jättää. Ja Mr. Pirkko lähettää heksiä ilmeisesti. Ei kun proks. Ehkä siellä vähän on vastasta. Ai se pitkäksi karkas sekin. Onko sulla nyt niinku täysin MVP-aktiimi, Akseli? Ollut viimeiset 4 vuotta. Siihen asti mulla oli hakattuja PD-tä bagissa muutama, mutta muuten on pelkkää Akseli MVP. No niin, sulla on sun tuttuja noin muovit ja malli. Hashtag Rogyro. Kyllä, kyllä. Sullakin on aika vissi paljon niitä. Joo, kyllä mullakin oikeastaan kaikki vähän hitaammat kiekot on MVP-tä, että mulla on sitten innoin vaan noin nopeammat, mutta kun ei ole kukaan pistänyt vielä taaloja pöytään, niin ei ole merkkiuskollisuutta. Aika paska. Oi oi oi. Siellä jäi pieni palarikin. No mutta rohkeahan kuoli. Hienoa. Väylä 6. 90 metrinä vähän vasemmalle taittuva tuolla kumpareen päässä on sitten kori. On erittäin hankala saada jäämään siihen hyvälle paikalle. Millä se pyry lähti? Transella. Tässä lentää aika maltillisella feidillä suolta. On hyvä. Se on jotakuinkin siellä päällä. Kyllä, hieno hetki. Tyynemmällä kelillä lähtisin midarilla, mutta nyt on vähän semmoista pientä vastatuulon poikasta, niin pistetään Firebirdia menemään. Tarvitsis vähän leveämmän linjan. Joo, meillä tosiaan tässä nyt on kun 4 vuotta yhdessä pelailtu, niin on ollut tämmönen kauden kestävä veto aina. Se kumpi saa enemmän voittoja per kausi, niin se voittaa jallu pullon toiselta. Ensimmäisenä vuonna Pyry lähetti semmoisen tosi ivallisen videon mulle, kun se joi sitä voittamansa jallupullaa. Ja seuraavana vuonna se sitten kääntyi meikäläiselle. Ja sitten oli Pyryllä oli siinä vähän loukkaantuminen, niin se sovittiin tasapeliksi sitten. Tällä hetkellä Pyry on sitten ainakin pari iskua mua edellä näissä meidän välisissä kamppailussa. Tasottuu kyllä äkkiä. Niin, täältä tullaan. Miten mä oon tossa? Mitä ihmettä? Näytti paljon paremmalle. Sehän sitten tulikin vissiin tuolta rollaten alas. Mielenkiintoista. Nyt pisti kyllä vaikea. Oikein hyvä. Nyt tässä on kyllä joku orava käynyt heittämässä meidän kiekot toisinpäin, kun mä oon jäänyt tuohon rinteen päälle ja Pyry rollas alas, mutta kyllähän minä otan tämän. Ei. Eikä. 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 Jälkä rullailla. Ei hitto, se meni tuonne asti alas. No niin. Nyt tästä tää vähän Pyryn peliin fiilistä. Elää nyt. Ei pitäisi nauraa, mutta ei saa. Kutonen kortti. No, peräkortti. Hyvä, hyvä. Jättää sulle mukavat muistot tästä väylästä. Kyllä. Ai että. Väylä 7. Oikealle karttuva 88 metriä.
mitä mikki laitetaan. No mä ajattelin nyt, mulla on tota Foreen talven jäljeltä aika hakuusessa, niin mä en nyt rupea sitä kouluttaa. Niin heitetään Firebirdia Forella tonne, mutta mä otan sitten kyllä ylimääräisenä heittänä sen... Uplinkki? Juu. Niin mä uplinkki. Nää on ihan hirveetä nää mun Foreet tällä. Vähän overturned. Joo. Tää on niinku se, jos mä kisoissa olisin, niin heittäisin varmasti tää. Se näköjään kannattanut nytkin heittää. Ei tullut kilahasta. Varmaan aika lähelle jäi. Hyvä oli. Mitäs sieltä lähtee? Vektori. Hakattu vektori. Hyvä tuo vektori. Tää on ollut luottopeli tähän väylään. Ja syystäkin. Ai hieno heitto. On jotain kuitenkin siellä. Joo. Tehdään samalla kiekolla. Se on miehen teko. Pikku flexillä sieltä. Boi. Ja tolppalauka. On se kyllä hyvä. On se tuo pyry kyllä tuolla vettä. Melkoinen kärppä. Sieltä siivoillaan helpot pois. Tuo on kyllä ollut lähellä tuossa. Keväällä 8. Pirkkomies saa aloittaa. 77 metriä. Ei ole mikään ihan mahdottoman kapea, mutta kuitenkin aika semmoinen armoton, että linjaan pitää osua tai saattaa olla kyllä aika vaikeitakin paikkoja tiedossa. Meillähän on sitten niinku keskenämme house rule, että jos toinen avaa tuolla lisotle heksillä, niin toisenkin pitää avata. Se on se veto nyt. Niillä meni. Ah, saanut kääntää, mutta on se ringissä. No se käänti toiseen suuntaan. Rinkin pomppi. Joo, olisi saanut korkeutta hieman olla itsellä enemmän tuossa heitossa, mutta ihan ok se on. En kyllä lähde omalla lopputuloksella kiukuttelemaan. Aivan hemmetin hyvä oli. Mulla on tuossa, että nyt olisi Starframin paikka. On hyvä. Kyllä. Joku alfa jättänyt tölkin sinne päälle. Pyryy tässä poimin roskan vekeen ettei ja ketään ihmetyttämään, mutta pidetään niitä ratoja siisteinä, niin tää on mukavampaa kaikille. Kyllä, hieno hetki. Pyry lähti tälle linjalle. Tää on ihan heksivääri. Ei, tule takaisin. No. Sä et oo vissiin näitä päässyt hypistelemaan. Ehkä vielä aika tuore pannu, mutta näitä Neutron Softi heksejä. Omaan käteen tosi miellyttävän tuntuu. Ei ihan niin ylipakko. Aika jipa. Mikillä vähän eksy sinne mehtä. Vähän tämmönen puskien mies, mutta mitähän mä tuolta haluan heittää? Joku pyöreä ja muovinen näin niin kuin jossain sanoo. Se voi olla idea. Ja tässä ylipäästä. Ja sitten väylällä 10 olemme. Tuolla kumpareen päällä näkyy. Tää on Pyrylle varma. Varmaan halariväylä, eikö näin? Envyö joutuu. Envyö, et lähde heksillä, mitä ihme. Kyllä se oikein kiikon valitsi, hieno heitto. Niin vähän pitkäksi. Kokeilas reaktoria välillä. Stop. On hyvä. Lähen. Tää meni pitkäks putiks nää touhut. Tänne hyppäs paistaa aamu. Voi harmi. No kyllä. Tänis kevennys. Joo, tosiaan 11 väylä 76 metriä. Mun on tosi vaikea hallita tuolla heksillä tai reaktorilla toi pituus, niin mä lähden pyrolla aika leveitä linjaa, et se ei kantaisi niin pitkälle. Korkea leveä. Aika optimaalinen.
Hyvä on. Varma. Oikealle. No niin. Sitten väylä 12, 80 metriä ja tuonne pikkusen vasemmalle kaartuu Pori. Tuossa on tommosia Guardian Treeitä tuossa oikealla. Se on aika tiukka se aukko, mihin pitää osua. Näin. Tunttikalla. Ei ole hyvä. Mitäs kiekko? Clashilla lähdetään. Clash. Täällä on se sun upsikiekko. Juu. Toimii se näin. Vähän nousi myöhään. Siihen taisi joku linja jäädä korille. Joo, laittaa, että nais. Rystetään foreema. Ihan treenikannalla haluaa heittää näitä foree-hommia nyt. Ei ollut kaukana. Oi, hyvä yritys. Jep. 13 väylä, par 3, 94 metriä. Tästä ei enää muuta kuin tämmönen lippu ja se kaartaa tuonne vasemmalle syvälle monttuun. Pyry menee tosta nyt ensin spottaa. Se tuli vauhilla. Lähti tuo omaa ihan selkeästi liian leveitä linjaa, että pitää olla aika tiukka, jos tuonne korille haluaa. Aivan uskomattoman hyvä puukiikki tuli. Aina voi ajaa kun korinne. Ei möllempi ajo. Olisiko 7 metriä suunnilleen. Ja, mä en nyt tiedä. Tulee oikealta ohi nyt. Ai vitsi. Tää on varma. Kaikki lasketaan. Kyllä. Mennään kaikki kiekot on märkeä. Kyllään. Väylä 14, 90 metrinen par 3. Tää on tuottanut ihan luvattoman paljon vaikeuksia. Ei oo kauhean vaikea heitto, mutta silti. Just näin. Aika pitkälle se ui sieltä. Samaa klähtiä. Vähän näki ehkä. Kyllä se vaan aina pitää vähän mokailla. Kyllä. Ihan hemmetin hieno heitto. On se vaan mestari tuossa. Aurinko rupes mollottaa, niin saatiin kivaat värit tänne. Rullas aika pitkälle. Aika syvälle se päätyi sitten loppujen lopuksi. No, hyvin se luikerteli läpi sieltä. Mikki sujahti sinne. Tätä mitä mikillä on siellä jäljellä. Ei huono. Ja just noin perhana risut tuohon eteen. Pääsee vielä kokeilemaan, niin se on ihan hyvä. Kyllä. Kyllä. Ja 16 väylä, 85 metriä, par 3 kääntyy tuonne. Näkyy koripuitten välissä. Sama vektori. Vektoria me. Kasiin väylällä. Vähän tiukka, mutta meni se perille. Joo, aivan hyvä. Ei se on nyt treenattava tätä uplinkia. Hyvä linja. Pitkä. On se putilla. Se on aika pitkäs meni molemmilla. Kympi ulkopuolella kummankin. Laita sä. Korrekt.
Kyllä. Minkä se kävi sieltä kaivamassa? Ai ei. Pelataan heti. Jokerikortti käyttö. Pikkuinen vastainen taitaa olla. Kyllä. No joo. No. On tilannekin niin jännittävän kutkuttava, että on pakko ajaa. Kutiseeko paikat? Kannattaa hakeutua tohtorille sitten. Pakko ajaa sisään. Sen kyllä huomaa. Hyvin pysähty siihen onneksi. Noni. Aina se toinen mikä meni. Klassikko. No. Here we go. Tulee flashback. Mikä sille vitosväylät? Kuton. No hyvä. No niin, väylä 18, 99 metriä. Normaalisti heitä rystillä, mutta nyt ei oo mikään ennätyskierros menossa. Niin. Pakko kouluttaa poreja. Yritetään dessulla tuonne. Ja se ui sieltä? Kyllä se ui läpi. Mikä sieltä lähti? Oli vaikka kohteeksi. On hyvä moneen väylään. Ilmaa siihen tuli ainakin, mutta ei sitä jää pitää loppua. No hyvä alku. Kyllä. No semmonen oli viimeinen kierros nyt sitten tuota Fordin talvileiskalla. Kyllä täytyy sanoa, että aika ikävä tulee tätä rotaa. Tämä on tosi kiva ollut pelata. Mutta vielä kesäaikaa sitten mättää sitä kesäleiskaa. Mikki 5 alle ja mulla oli 1 alle. Ilman tuota kutosta mä olisin ollut melkein tyytyväinen. Joo, siellä tuli pari vähän tuota huonompaa heittoa itselle kanssa tässä loppuvaiheessa. Ja sitten kun olisi pari alkuun ottanut niitä pirkkoja, niin tämähän olisi ollut ihan hyvä kiesi. No se oikein hyvä kiesi. Viisalle pitää olla tyytyväinen. Kyllä. Ei, hei, kiitokset kierroksesta ja eipä siinä, hei, kiitos kun katsoit ja ei muuta kuin ensi video. Morjes. Mulla on juontia ei sitten videoita. Voi luvata. Pitää tehdä sitten semmonen oikein ärsyttävä lirtsotteluvideo. Kyllä.